Performanssiryhmä Kylkiäinen on pyhiinvaelluksella. Tänään täällä pyhiinvaelluksella Tyrvään Pyhänoleven kirkolla Sastamala Gregorianan yhteydessä. Ja kyseessä on Kylkiäisen 3. esitys. Ja Kylkiäinen työskentelee täällä. On työskennellyt tänään aamu 10. Tai itse asiassa aloitti leirityksen tuossa sunnuntaina. Kyllä, ja alkoi työstämään tätä vaellusta ja vaelluksen niin kuin loppuhuipennus on ollut tänään. On lähdetty aamulla soutamaan tuolta Tyrvältä kohti kirkkoa ja työstetty ajatuksia ja ajatuksin ja teoin tätä aihetta, joka on siis Sastamala Gregorianan aihe tänä vuonna. Kylkiäinen on hyvin sellainen, niin kuin, mitä se nyt sanoisi, Kylkiäinen on varsin tyydyttyneen oloinen kokonaisuudessaan ehkä tällä hetkellä ja päässyt vaelluksessa pitkälle. Ja toki jatkuu vielä pitkään tämän jälkeenkin. Että tosi nöyrinä tekemiselle. Joo. On mahtavaa tehdä performanssia niin, että kohtaa todellisen maailman ja todellisia ihmisiä ja yleisöä, joka ei edes tiedä kohtaavansa Kylkiäistä tänään, niin sellainen aito vuorovaikutus ja kohtaaminen on meidän määränpäänä myös meidän niin elämässä kuin taiteen teossa. Tervan tuoksuista ja lämpöistä ja kylmää ja kuivaa ja märkää ja kaikenlaista. Koko ajan oppimassa jotakin ja löytämässä vaelluksella.